Siis voisi sanoa ihan käsikirjoittajille ja kaikille tekijöille varmaan sen neuvot, että kannattaa pitää se ihan helvetin. Siis kannattaa pitää se todella yksinkertaisesti touhua, ettei niin lähde liikaa vaikeita hakea, koska siinä ei sitä aikaa ole paljon. Et se hyvän tarinan kertominen lyhyessä ajassa on tosi vaikeaa. Syökää hyvin. Siis muistakaa, että catering on tärkeämpää kuin mikään muu, eli siis se, että joku ihminen, joka huolehtii siitä, että työntää ruokaa suuhun, koska itse kun painaa täysillä, niin sen unohtaa, niin kyllä. Mutta siis jos sitä ei muista, niin siinä helposti energia loppuu, ja mä voin omasta osalta sanoa, että mä en muista syödä, jos mä painan niin kuin täysillä leffaa, niin ruoka. Toinen on se, että pitää muistaa nukkua, koska aina kun on vähänkään tilaisuutta, niin kannattaa ottaa vähän untapalloon. Siitä kuitenkin on sit hyötyä aina. Tavoite meillä on, että saada se leffa ajoissa valmiiksi. Niin se on se ensimmäinen goal, ei mitään sen ihmeempää. Se olisi tosi innoittavaa, jos se jäisi rannalle. Me halutaan kuitenkin valmiiksi asti se leffa. Siihen me tehdään kaikki. Kun siitä elokuvasta on edes jonkinlainen leikkausversio valmiina, niin siitä tekee jo yhden valmiin palautusmuotoon, niin valmiin tuotteen. Ja sen jälkeen vasta jatkaa sitä leffan hiomista. Et jos käy niin, että kone kaatuu lopussa tai tulee jotain ihan mystistä, mitä useimmiten saattaa tulla, niin on edessä joku versio, minkä voi palauttaa. Kyllä, ja sen kanssa neuvon antaisin sitten tyypeille, että sen takia tuo oheiskilpailu, mikä nytkin on tuossa mukana toi joukkueen esittely, se kandeisi tehdä ihan senkin takia, että testaisi ne laitteet. Ja katsoisi, ne varmasti niin saa toimimaan, koska siinä aina, vaikka olisi minkälainen tietokonenörtti, niin siitä tulee aina niitä uskomattomia ongelmia, mitä niin ei vaan voi tietää. Me itse tehtiin niin, että koko se workflow niillä kameroilla, asetuksilla ja ohjelmilla, miten se loppullinen pitää tehdä, samaa muotoa, onko se loppullinen pitää palauttaa. Kokeiltiin koko prosessin läpi mahdollisesti ongelmien varalta ja testattiin, että se homma toimii. Hirveä lataus, hirveä tsempitys etukäteen. Sitten meillä oli tiimillä tosiaan jo aiemmin siinä loppuviikosta sellainen kick-off-tilaisuus, missä sitten hypetettiin vaan fiilistä ja kerättiin sitä mehenkeä. Ja joukkuehenkeä pitää tietysti pitää yllä myös kaiken näköisillä kekkereillä ja kinkereillä. Sitten kun saatiin se genre ja meille osui tosiaan naiselokuva, joka oli itse asiassa sinänsä niin kuin ihan, me oltiin tosi onnellisia siitä, koska meillä sattui olemaan valmiiksi niin kuin 2 tosi vahvaa naisnäyttelijää meidän tiimissä, että mä ajattelin, että tästä voisi kehkeytyä jotain. Ja mitä jos tulee musikaali? Mä toivon, että tulisi musikaali. Mä toivon kaikki muut, mitä mä nyt on meidän ryhmän jäsenistä puhun, niin oikeasti tuntuu, että kukaan muu ei haluaisi musikaalia. Teknisen puolen tyypit. Me haluttaisiin totta kai, me näyttelijät ja ohjaajat haluttaisiin musikaalia. Mä haluaisin sinne jonkun joukkotanssikohtauksen tehdä. Siitä tulee spektakkeli, jos me saadaan musiikkaa. Mutta toivotaan, me saadaan. Mulla on käy. Käykö sulla? Käy. Mulla käy kaikki, paitsi kauhu. Ai kauhu ei käy? Miksi? No, se on liian pelottavaa. Hippi on antanut meidän ryhmälle nimen ja sitten on pitänyt pitää sellainen oma kuva niin ryhmäesittelyä varten. Semmoisia mielikuvaharjoituksia kanssa me tehdään joka päivä, jokainen tekee kotona puolitoista tuntia. Hiljentyy 1,5 tunniksi miettimään, mitä kaikkea voisi tehdä ja minkälaisia rooleja voisi näytellä. Ja miettii lapsuutta ja ehkä sitä kaikkea semmoisia pieniä kipupisteitä, mitä voi käyttää sitten roolityössä. Kaikki aistimuista kokemukset tulee käyttää. Niin, että sen takia toi oli hirveän hyvä toi oman kuvan piirtäminen, että siinä tulee se oma itse niin lähemmäksi itseen tavallaan. Kyllä. Pitää näyttää paikalla.